Se olisi iltaa. Meikänä lähtee nukkumaan tästä. Ja hyvää yötä kaikille. Ja oikein mukavaa alkavaa viikkoa. Ja tossa ei aika riitä katsella tota Medusan iskua loppuun. Sitten olisi vielä tunti 11 minuuttia katsomatta. 36 minuuttia ja 52 mä oon kattonut ja tunti 11 minuuttia vielä katsomatta. Ja aika ei riitä katsoa, kun kello on jo 12. Niin pitää lähteä nukkumaan. Joo. Ja se mun pitää sanoa, että kyllä oli hilpeät kommentit taas, että kaikki luulee, että meikäläinen narahti vaan trollaukseen, mutta tiesin jo sen eilen siinä, että kun yritettiin, kun mulle soitettiin ja sanottiin mene töihin, niin siinä se kärähti. Mutta ei siitä asiasta sen enempää. Mä lähden nukkumaan ja katsotaan mitä se viikko tuo tullessaan. Hyvää yötä kaikille ja asia on nyt loppuun käsitelty. Ja tämmönen tapaus tällä kertaa. Ei meikäläistä narutetakaan niin nopeasti. Mutta mä lähden nukkumaan ja toivotan kaikille hyvät yöt. Aika ei riitä nyt leffan katseluun. Näihin kuvia tunnen, pitää lähteä nukkumaan. Muuten katselisin leffa loppuun, jos ei tarvitsisi lähteä nukkumaan näin aikaisin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.